päävalmentaja Tommi Miettinen, pitkä odotus alkaa olla takana, liigakausi aivan oven takana. Minkälainen fiilis sulla on? No oikein hyvä fiilis, että kaikin puolin semmoinen positiivinen. Ja minä kokenut tässä pitkä odotus, että me ollaan nautittu arjesta päivästä yksi lähtien ja se matka on tässä tärkeä. Ja haluu oppia, kilpailla ja mennä eteenpäin, kehittyä koko ajan, niin se on tässä isossa kuvassa se tärkeä asia. Kauteen valmistautuminen on sujunut ilmeisen hyvin. Viimeiset 4 harjoitusottelua, joista taskuun voitot. Minkälainen tuntuma näistä harjoitusotteluista jäi? No nouseva käyrä on saatu ja koko ajan tuotu peli uusia asioita ja joukkue on tosi vastaanottavainen uudelleen ja halukas oppimaan uutta. Että semmoinen tunne on, että oman näköistä identiteettiä on saatu luotua tuohon ja joukkue on valmis sitoutumaan niihin asioihin. Vaihtuvuus kokoonpanossa on ollut aika suurta. Tämä on varmasti enemmänkin positiivinen asia kuin miehiä rotaatiossa. No se on nimenomaan näin, että mä näen mahdollisuuksia siinä, että monelle pelaajalle tulee olemaan viikonloppukin iso sillä tavalla, tulee liigadebyyttejä ja muuta ja vähän varmaan vaihdetaan välillä kokoonpanoa ja se kuuluu tähän kilpaurheiluun. Viikonloppuna 2 ottelua, perjantaina Jukurit, lauantaina HIFK. Minkälaisia otteluita osaat odottaa? No se on selvä, että kaikilla on intoa ja energiaa paljon alussa, että se pitää meidänkin kääntää semmoiseksi voimavaraksi, että tietyllä tavalla pitää mennä todella todella rohkeasti, mutta tyhmä ei saa olla. Että ja 2 erilaista vastustajaa, että oikein mielenkiintoinen viikonloppu edessä. Hyökkääjä Miikka Pitkänen, tällä viikolla se viimein alkaa, uusi liigakausi. Minkälainen fiilis sulla on viikonlopusta? No tosi odottava, tätä on odotettu jo aika pitkään. Tosi odottavainen fiilis, että pääsee Niirelässä taas pelaa. Kausi on samalla Kalpa 90-vuotisjuhlakausi. Minkälainen fiilis pelata kasvattajaseuran paidassa juhlakaudella? No en mä tiedä, voiko jääkiekkoille muuta enempää toivoa, kun päästä pelaamaan kasvattajaseurassa ja vielä tämmöinen juhlavuosi. Että tosi hieno fiilis. Perjantaina vastassa Jukurit, lauantaina IFK. Minkälaisia otteluita osaat nyt odottaa? No Savon derby heti siihen alkuun, että tulee varmaan tosi tasainen ja kova ottelu ja heti lauantaina sitten saadaan stadin herrat tänne. Kovat ottelut on tulossa ja hieno päästä taas pelaamaan.